luettua Wikipediaa Simo Salminen. Simo veli Atte Salminen 8. marraskuuta 1932 Vanaja, 2. syyskuuta 2015 Salo, oli suomalainen koomikko, näyttelijä, laulaja, akrobaatti, lasitaiteilija, kuvanveistäjä, leipuri, uima- ja pellehyppääjä. Salminen oli yksi monipuolisimmista viihdetaiteilijoista Suomessa. Hänet muistettiin muun muassa menestyksekkäästä urastaan huumorilaulajana sekä vuosikymmeniä kestäneestä urastaan televisio- ja elokuvanäyttelijänä, ennen kaikkea Spede Pasasen rinnalla. Hänen tunnetuin roolihahmonsa on Sörselsson, jota Salminen näytteli yhtä lukuun ottamatta kaikissa Uudo Turhapuro-elokuvissa. Hän esitti miespääosaa Lumilinna lyhytelokuvassa, joka voitti Montreux'n kultaisen ruusun vuonna 1965. Salminen työskenteli pitkään myös teatterinäyttelijänä. Varsinaiselta ammatiltaan Salminen oli kondiittorimestari. Hän toimi myös kuvanveistäjänä ja lasitaiteilijana. Alkuperäinen Venla Patsas oli hänen luomuksensa. Pellehyppääjä ja akrobaatti. Simo Salminen tuli kansan tietoisuuteen 1950-luvulla uima- ja pellehyppääjänä. Salmisen meriittejä uimahypyissä oli Suomen mestaruus suorista hypyistä sekä 2 Suomen ja 1 Pohjoismaiden mestaruutta pellehypyistä ja 4. sija lajin ensimmäisissä EM-kisoista. Hän oli pellehyppyseura Härvelin varapuheenjohtaja ja hyppäsi taiteilija nimellä Liukas Lätkä. Salmisen bravuurinumero oli nimeltään Vetelä Vanukas, eli hyppy 10 metristä vatsalleen, jonka hän esitti ensimmäisen kerran pohjoismaisessa pellehyppykisoissa 1957. Salminen ei ollut harjoitellut temppua kertaakaan käytännössä ennen kisasuoritusta. Simo Salminen oli myös akrobaatti ja esiintyi trampoliinilla Erkki Sammaleen kanssa Dos Pompolinos-nimisenä duona muutaman vuoden ajan 1950-luvun loppupuolelta lähtien. Esiintymisuransa alkuvaiheessa Salminen oli mukana Tesvision rullaportaissa ja Sirkus Papukaijassa. Hänen ensimmäinen elokuvaroolinsa oli vuoden 1960 Eemeli-elokuvassa Molskis, sanoi Eemeli, Molskis, jonka loppuosassa Eemeli sähläilee Uimastadionin pellehyppykilpailussa. Salmisen lisäksi kuvissa nähdään iso joukko tuon ajan parhaimpia kotimaisia ja ruotsalaisia pellehyppäjiä. Lisäksi Salminen oli Leo Jokelan stunttina elokuvassa Pikku Pietarin piha 1961. Salminen on kertonut lapsena ihailensa sirkusklooneja, joiden ilmeettömästä ja sanattomasta komiikasta hän imi vaikutteita, jotka ovat nähtävissä hänen myöhemmissä suorituksissaan koomikkoina. Hän on maininnut suurimmaksi esikuvakseen espanjalaisen sirkusklovnin Charlie Rivelin. Leipuri. Alkuperäiseltä ammatiltaan Salminen oli kondiittorimestari työskennellen sokerileipuri tuotesuunnittelijana Kolumbian leipomossa. Kondiittorin uransa hän oli aloittanut jo 15-vuotiaana Wikströmin leipomossa. Tiivistynyt tähti TV-ohjelmien, elokuvien ja keikkailun parissa johti siihen, että Salminen lopetti työt Kolumbialla 1967. Hän ehti toimia leipurina 20 vuotta. Koomikko ja näyttelijä. Simo Salmisen varsinainen läpimurto tapahtui 1960-luvulla, kun Spede Pasanen huomasi Simon esiintyjän kyvyt ja päätti ottaa tämän mukaan televisiotyöhön. Salminen oli tutustunut Pasaseen pyydettyään tätä juontajaksi Härvelin pellehyppykilpailuihin 1960. Vuonna 1964 alkoi Simon ja Speden lähes 4 vuosikymmentä kestänyt yhteistyö elokuvalla X-Paroni, jossa Salminen oli vielä pienehkössä roolissa gangsteriporukan yhtenä jäsenenä.
Samana vuonna siihen asti radiossa vaikuttanut Spede sai oman televisio-ohjelman ja pyysi Simo Salmista koomikkoparikseen. Pasanen arvosti liikunnallista Salmista ja tämän pellehyppääjä- ja akrobaattitaustaa hyödynnettiin monissa sketseissä. Speden aloittaessa vuonna 1965 televisiossa sketsisarjojensa ketjun Simo oli jo vakiokalustoa ja 1967 hän oli jo toinen pääosan esittäjä Speden Pähkähullussa Suomessa. Spede Pasasen varhaistuotannoissa mukana ollut Jukka Virtanen on todennut, että Simo Salminen oli Spedelle ihanteellinen koomikkopari, koska tämä ei varastanut Speden rooleja, mutta kykeni kuitenkin tuottamaan itsenäistä huumoria. Virtanen pitää Salmista koomikoksi luonnonlahjakkuutena. Hän on erittäin hyvä näyttelijä, vaikka ei oikeastaan paljon näyttelekään. Hänellä on ällistyttävän hyvä ajoituksen kyky ja rytmitaju, mikä huumori tulee. Uimahyppääjänä hän on tottunut käyttämään vartaloaan ja pitämään sen täydellisesti kurissa. Simosta tuli Spede Pasasen hyvä ystävä myös töiden ulkopuolella. Hän oli tuttu vieras muun muassa Speden mökillä Muonion Pallaksella. Spede suhtautui Simoon tasavertaisena kumppanina ja kuunteli hänen ideoitaan ja näkemyksiään. Elokuvien käsikirjoittamiseen Salminen ei kuitenkaan osallistunut, vaikka hän olikin mukana suunnittelemassa elokuvia Uuno Turhapuro Armeijan leivissä ja Hei, Kliffaa, hei, Pasasen, Vesa-Matti Loirin, Eri Kokkosen kanssa. Tämä johtui todennäköisesti siitä, että Speden ja Simon huumorintajut erosivat jonkin verran toisistaan. Spede piti verbaalisesta komiikasta, jota hän höysti omilla maneereillaan, kun taas Simon huumorin pohjalla olivat hänen ihailemansa klounit ja pellehyppyä, joilta tuttu fyysinen komiikka ja sanaton huumori. Toisaalta Simo Salmisella oli oma tärkeä osansa Spede-elokuvien muodostumisessa. Vesa-Matti Loiri on kuvaillut Simo fiiliksen luojaksi, joka toi monta kertaa hyviä ideoita, vaikka ei tehnytkään käsikirjoituksia. Spede Pasanen ei toisaalta antanut Simolle tilaa improvisointiin tai repliikkien soveltamiseen, sen hän salli vain itselleen ja Loirille. Tästä syystä Simoseen kirjekielellä lausumat vuorosanat kuulostavat toisinaan kömpelöiltä. Pasasen kanssa elokuvia syntyi kaikkea 37, joista 1970-luvun puolivälistä eteenpäin valtaosa oli Uuno Turhapuro-elokuvia, joissa Simon roolihahmona oli härski harttikaisen korjaamokaveri Sörselsön. Hahmon nimi tosin vakiintui vasta vuonna 1981 elokuvassa Uuno Turhapuron aviokriisi. Professori Uuno D.G. Turhapuro on ainoa Turhapuro-elokuva, jossa Salminen ei ole mukana. Hän näytteli samaan aikaan Mikkelin kesäteatterissa eikä ehtinyt osallistua elokuvan kuvauksiin. Spede hyödynsi Simon pellehyppytäytyä parissa Turhapuro-elokuvassa. Salmisen voi nähdä hyppäävän Sörselsönin roolissa pellehyppyjä elokuvassa Happy Endigo, eli kuinka Uuno Turhapuro sai niin kauniin ja rikkaan vaimon, ja Uuno Turhapuron muisti palailee pätkittäin. 1980-luvulla Simolla oli Spede televisio-ohjelmassa kuin elokuvissakin kaksi vakiohahmoa. Kultsi Auo et Kultsi-sketsissä ja elokuvassa sekä Päke Pikkupojissa, joka myös esitettiin niin teatterissa kuin Spede Shown jaksoissa. Speden televisiosarjan päätettyä Simo jatkoi Vesa-Matti Loirin Vesku-showssa. Speden kuoltua Eero Kokkonen ohjasi vuonna 2004 jonkinlaisena jälkinäytöksenä elokuvan Uuno Turhapuro, This is my life, joka on Simo Salmisen viimeinen esiintyminen Valkokankaalla. Salminen loi myös täysin Spedestä riippumatonta uraa esiintyjänä. Vuonna 1965 hän näytteli miespääosan lyhytelokuvassa Lumilinna, joka palkittiin Montreön kultaisella ruusulla. 1966 Salminen sai televisioon oman pantomiimiin perustuvan ohjelman nimeltä Helsinki Go Go. Aare Elon käsikirjoittamassa ohjelmassa Simo näytteli maalta kaupunkiin saapuvaa poikaa, joka törmäsi kaikkialla kieltotauluihin.
Samana vuonna Salminen sai parhaan miespuolisen TV-esiintyjän Telviksen. Salminen työskenteli jo 1960-luvun puolivälistä lähtien koko ajan myös lavakoomikkona esiintyen erilaisissa tilaisuuksissa. Vuosikymmenen lopulla hän aloitti työskentelemisen teatterinäyttelijänä. Hän esiintyi tiuhaan teatteriravintoloiden näytelmissä ja 1970-luvun alussa hän perusti muutamien näyttelijäkollegoidensa kanssa ympäri maata kiertäneen kesäteatterin. 1979 Salminen perusti komediateatterin, jolle löytyi tilat Espoon Tivolin teatterisalista. Komediateatterissa näytteli Simon itsensä lisäksi muun muassa Petra Frey. Hanke osoittautui kuitenkin pian taloudellisesti kannattamattomaksi ja Salminen lopetti komediateatterin toimimaan varsin nopeasti. Teatterityöt Salminen jätti taakseen lopullisesti vasta 1986 keskittyen entistä enemmän lasitaiteen tekemiseen. Vuonna 1996 esitetyssä Uuno Turha -televisiosarjassa Salminen oli jälleen Sörselsonin roolissa. 2 vuotta myöhemmin Salminen oli mukana Ihmeinen tekijä -televisiosarjan muutamassa jaksossa Sakari Majavan roolissa ja teki myös pienen cameo-roolin Hynttyyt yhteen -sarjassa yhdessä Spedes Pasasen kanssa. Lisäksi Salminen tuurasi Pasasta Speden Spelien juontajana tämän ollessa matkoilla. Salminen oli myös Speden aiempien kisailuohjelmien välisketseissä. Musiikillinen ura. Vuonna 1966 Salminen aloitti levylaulajan uran levittämällä protestilauluja parodioivan Protestilaulun. Kappale syntyi Pasasen kotona Simon ja Speden katsellessa televisiosta protestilauluohjelmaa, josta Salminen sai idean protestilauluun. Pasanen kirjoitti muistiin Salmisen keksimän sanoituksen, johon hän itse teki lisäyksiä. Kyseinen kappale oli pitkään Salmisen keikkojen bravuurinumero. Levy oli kesän kovimpia myyntimenestyksiä ja pysytteli levymyyntilistan kärkipaikoilla useita viikkoja. Vuoden loppupuolella levitetty Keltainen jäänsärkijä oli käännösversio Beatlesin Yellow Submarinesta ja myi Suomessa jopa paremmin kuin alkuperäisversio. Alkuvuodesta 1968 Salminen levitti kaikkein suurimman menestyslevynsä Pornolaulu, joka oli maaliskuussa Suomen levylistojen ykkönen ja pysyi 10 kärjessä yli 3 kuukautta. Laulun sanat olivat Jukka Virtasen. Simon viimeinen listamenestys oli vuonna 1969 levitetty Suurena miehenä. Muita tuon aikakauden levityksiä olivat muun muassa Minä olen paakari, Allelujaa, Tenkka Tenkka Poo. 1970-luvun puolivälissä Salminen julkaisi 2 albumia ja 1987 hän teki yhdessä Spede Pasasen kanssa singleen Harvikkainen ja Sörselsön. Hän kierteli esittämässä laulujaan esimerkiksi iltamissa ja keikoilla. Aluksi Simo esiintyi yhdessä Speden kanssa, mutta Spede kyllästyi nopeasti varsinkin ravintolakeikkoihin ja pitkiin ajomatkoihin, joten hän jätti keikkailun. Vuonna 2006 Salminen teki laulajan uransa viimeiseksi tarkoitetun albumin nimeltä Melkein viimeistä huutoa, mutta levyyhtiön mentyä konkurssiin levy julkaistiin loppuvuodesta 2009. Sen levittämisestä vastaa Salmisen tueksi perustettu Facebook-ryhmä. Kuvanveistäjä ja lasitaiteilija. Monipuolinen Salminen on myös kuvanveistäjä ja lasitaiteilija. Leipomotyön ohella hän opiskeli 4 vuotta Ateneumin iltalinjalla. Hän on ottanut osaa erilaisiin taidekilpailuihin. Syksyllä 1982 Salminen piti ensimmäisen omista töistään koostuvan näyttelyn Helsingissä Galleria Bellinissä yhdessä Speden vaimon Pirjo Pasasen kanssa. Nykyistä edeltävä Venla Patsas rehevä naishahmo oli Simo Salmisen suunnittelema. Vuonna 2003 Salmisen kehittämästä patsasmallista luovuttiin. Venla-juhlien perustaja Ere Kokkonen suuttui perinteenkään patsaan syrjäyttämisestä ja sanoutui irti nykyisenlaisen palkintojuhlan toiminnasta.
Salminen sekä Ere ja Anna-Maja Kokkonen muodostivat originaali Venla-toimikunnan, joka jakoi vanhanmallisen pystin vuoden 2002 Venla-voittajille. Liiketoimet. Spede Pasanen perusti Spede Saluuna ravintolan Kouvolaan toukokuussa 1967. Ravintolasta tuli suosittu, sillä Simo ja Spede esiintyivät siellä useasti. Speden Saluunan menestys innoitti Simo Salmista perustamaan kahden tuttavansa kanssa Simon Rysä-nimisen ravintolan Lappeenrantaa vuonna 1968. Pian taloudenpidossa ilmeni kuitenkin suuria ongelmia, joiden johdosta ravintola haettiin konkurssiin syksyllä 1969. Spede ja Simo syyttivät liikekumppaneita väärinkäytöksistä. Julkisuudessa ravintolabisneksen epäonnistumista yritettiin laittaa Simo Salmisen syyksi, jolloin Spede nousi puolustamaan häntä voimakkaasti. Julkisuuden ihminen tahtoo aina pakosta joutua huonoon valoon tällaisissa tapauksissa, olipa hän sitten kuinka oikeassa tahansa. Mitä enemmän selität, sitä pahemmaksi se menee. Olisi ollut itselläänkin paljon selittämistä Speden Salonen asioissa, mutta katsoin mainituista syistä parhaaksi pitää turpani kiinni ja kärsiä nahoissani. Oma asiansa on siis vaikea puolustaa, mutta ystävääni Simoa ei sorreta. Olen tuntenut Simon monta vuotta ja tiedän täsmälleen, että sen ihmisystävällisempää ja vilpittömämpää miestä on turhaa etsiä. Kun itse on vilpitön, ei juuri arvaa epäillä toisiakaan. Tilintarkastaja ei Simo arvannut käyttää ennen kuin oli liian myöhäistä. Sanonpa tässä kommenttini lopuksi sen, että joka nyt alkaa raapia tätä asiaa Simolle negatiiviseen suuntaan tuntematta tosiasioita, hän joutuu ikävään välikäteen, eli käsieni väliin. Piste. Spede Pasanen. Pasasella ja Salmisella oli lisäksi yhteinen yritys, joka rakensi Raikulimaa-nimisen tanssipaikan Lemille vuonna 1969. Yritys epäonnistui pahasti ja Raikulimaan purkamisesta alettiin suunnitella parin viikon päästä avajaisista. Vuonna 1985 Spede Pasanen, Vesa-Matti Loiri, Simo Salminen ja Ere Kokkonen perustivat Nassesetä Oy. Yritys valmisti Spede Shown hahmojen oheistuotteita. Toimitusjohtajaksi nimitettiin Salminen, hallituksen puheenjohtajana toimi Kokkonen ja jäsenenä olivat Pasanen ja Loiri. Miehet lakkauttivat yrityksen vuonna 1992, kun ne eivät keksineet sille enää luontevaa toimintaa. Yritys oli voitollinen ja pääoma jaettiin kaikkien neljän kesken. Salminen oli mukana 1990-luvulla lievestuorilla Lasilandien yrityksessä, jonka yhteydessä toimi ravintola ja Salmisen lasiyritys. Yritys kuitenkin ajautui myöhemmin taloudellisiin vaikeuksiin. Salminen oli ottanut liiketoimintaa varten edullista valuuttalainaa, joka kuitenkin osoittautui virheeksi, sillä loppuvuodesta 1991 markka devaluoitiin ja Salmisen velkamäärä kasvoi ylivoimaisen suureksi maksaa. Yksityiselämä. Salminen on ollut naimisissa kahdesti. Ensimmäisen vaimonsa Maritan kanssa Salminen avioitui vuonna 1963. Tästä avioliitosta syntyi tytär Sanna. Pariskunta erosi vuonna 1989. Vuonna 1998 Salminen meni naimisiin itseään yli 25 vuotta nuoremman Päivi Ilmolahden kanssa, mutta avioliitto kesti vain vajaat 2 vuotta. Ystävät ovat kuvalleet Simo Salmista positiiviseksi mieheksi, joka aistii heti, jos jollakulla on paha mieli. Vesa-Matti Loiri kuvaili Simo Salmista valoisaksi ja rakastettavaksi ihmiseksi. Tärkeintä hänessä on se, että höläyttää hän mitä höläyttää, hän on rakastettava ihminen, aina myönteinen, ei koskaan pahantahtoinen. Sellaista on hänen huumorinsakin. Simon kasvoilla on aina valo, eikä hän rasita muita huolillaan. Salmisen ystävä ja kollega Hannele Lauri sanoo Salmisen olleen käsittämättömän valoisa ja lämmin työkaveri, jonka kanssa työskennellessä omat murheet hävisivät nopeasti.
2000-luvulla Salminen esiintyi vain harvakseltaan televisiossa ja elokuvissa viimeisen kerran Uunossa 2004. Salmisen yrityksen konkurssin seurauksena osa hänen taiteilijaeläkkeestään meni ulosottoon. Lisäksi hän sairasteli vakavasti ja menetti Espoossa sijainneen vuokra-asuntonsa tulipalossa. Tulipalo syttyi, kun Salminen unohti palavan kynttilän yöpöydällä. Asunnosta oli katkaistu sähköt maksamattomien laskujen vuoksi. MTV3 hankki Salmiselle asunnon palvelutalosta ja maksoi vuokran ensimmäiset 3 vuotta. Salminen asui Espoon palvelutalossa, kunnes muutti edullisempaan palvelutaloon Saloon toukokuussa 2010. 2011 hän kuvaili vointiaan Iltalehden haastattelussa kuitenkin ikänsä nähden hyväksi, eriöten kun elämä on helpottanut kuulokojen ansiosta. Salminen kuoli 2. syyskuuta 2015 pitkäaikaisen sairauden jälkeen. Tunnustuksia. Simo Salminen on saanut useita merkittäviä tunnustuksia elämäntyöstään suomalaisen viihteen ja komiikan parissa. Vuonna 1966 Salminen sai parhaan monipuolisen televisioesiintyjän Televispatsaan. Vuonna 1997 Simo Salmiselle myönnettiin valtion taiteilijaeläke ja 2002 viihteen erikoisvenla mittavasta urastaan. Esiintyvät taiteilijat ry myönsi Salmiselle viihdetaiteen mestarin arvonimen 2004. 27. lokakuuta 2005 järjestettiin Helsingissä Astoria salissa Simo Salminen Stand Up Gaala, jonka tarkoituksena oli kunnioittaa Salmisen elämäntyötä suomalaisen komiikan parissa. Gaalassa esiintyi muun muassa Isso Leikola, Krista Salminen, Sami Hedberg ja Teemu Westerinen. Tapahtuman yhteydessä perustettiin Simo Salmisen nimiä kantava rahasto, josta jaetaan apurahoja ja tunnustuspalkintoja stand-up-koomikoille. Salossa järjestettiin toukokuussa 2010 Salmisen kunniaksi We Love Simo Salminen -konsertti. Mukana oli monia tunnettuja suomalaisia esiintyjiä, kuten Eino Grön, Aira Samulin, Vieno Kekkonen, Veltto Virtanen, Erkki Liikanen. Salminen esiintyi itsekin tilaisuudessa. Salminen sai vuonna 2014 kultaisen venlan elämäntyöstään televisioalalla.